Ei se me eilen katsottiin se TV:stä, miten me oltiin nauhoitettu pyöräilyjuttu. Se on vähän silleen, että se pitäisi olla niin tasainen se liike siinä, että se rupeaa pää menee kipiäksi kun katsoo sitä sitten. Kun se heiluppi sen verran. Että joo, se on ihan. Hei, kysykö ne kaikista näistä paikoista sitten täällä? Mitä? Sitä verkkoa. No. Kyllä mukava kuva. Voiko kuka tahansa oppia puhumaan takaperin? Vill du kosta helt 5 kronor när jag flyr här hvis man vill? Mitäs Så det var en flygmaskin där. Etykin kokous sitten? Helt 5 kronor mat. Tuletko sinä käyttämään näitä, hyödyntämään näitä sinun kuinkahan kauan lennät? Esimerkiksi tulkkina? Tuskin. Moskeen Helsingin. Tulkkaa siis Mika Kosusta, joka puhuu takaperin. Osaatko puhua etuperin? Nick Narre. Nick Narre. Se vaatii hirveästi aivoenergiaa ymmärtää mitä sanot. Kärsiikö sinun esimerkiksi sosiaalinen elämä tästä? Autot ei pääse. Eli kaverit ymmärtävät. Älykää. Eivätkä siis heittele kivillä tai tavarua. Mitä nyt toi tarkoittaa? He nauravat. Oletko sinä nyt näitä palindromimiehiä sitten? Ne. Nädip älykkäät siinä astuu. Ne elo imortin lapsen. Pidän kyllä niin.